Hei, miksi aina tää perse palaa tähän alkuun? Kysympä vaan. Jep, toi muna vittu. Vittua. Perset paskapaloja. Tietysti ongelmia. Nettiongelmia ja... Vittu. Pillu räjähti. Netti on ollut vähän kasaantuu täällä. Miten vitussa ne voi kasaantua? Miten vittua? Ei vittu perse. Hei nyt joku järkevä pala eikä vaan tämmöset ihme pöllökakkaa. Ota kaksi tämmöstä kullia perseeseen heti. Oi vittu. Pärkkää. Nyt meni. Nettiongelma. Joo. Vai? Joo. Aha, toi vaan räjätti. Ai vittu, te twistas on. Kattokaa, mulla ei ole täällä mitään. Täällä on vaan vittu reikiä. Jep. Jep. Mulla on tämmönen reikä. Juusto. Sitä se nettiongelma teettää. Tai siis ei, mut joo. Oho, no mulla ei kyllä oo vittu mitään, kun mä burrosin mun kaiken. No ei mullakaan, kun mulla on vaan vittu juustoa täällä. Tuolla on ihan vitun syvä kuilu. Vittu sä veit sen. On mun puolella! Sä oot siirtynyt jo sieltä toiseen suuntaan, sitten menet vittu takas sinne. Joo, kun ruusu otti sen paikan, mihin mä oon elänyt. Niin varmaa. Mä oon vittu. Seitsemän taistu. The gag sack rig. Ok. Vittu, mun pillu vääntyi just väärinpäin. Vittua! Toi kuulostaa vitun pelottavalta, ihan vitun brutaalilta. Ah, muna. Okay. Vittu perse samaa paskaa sielläkin. Ah. Vittu. Vittu, täällä on vitumainen reikä. Mä oon vittu sinne ettei ongelmia. Kun on järinpäin! Yes. Mitä vittu? Mä saan niitä ihan vitun nopea. Oho, mä melkein tapoitteni. Miten sit on oikeestaan niin vitun korkee? Mikä vittu on mun pala? Mulla ei oo reikää tällä. No laitat sä nyt. Ei, mullakaan tälle. Ei, mulla... Noni, hyvä. Ei, kuka laitto ton tohon? Sinä laitoit sen siihen. Tos vaan paskapaloi. 14.
Laita vaan, laita vaan. Joku vittu työs tohon. Piruusu. No tuli semmonen vittu korkea torni yhtäkkiä. Eikä tullu, höpö höpö nyt. Mulla on kaks koloa. Niin on aika monella. Mitä mä oon tekemässä? Mitäkin tuli blackout? Just väärän muotoinen. Ei nyt unstableitä. Tää unstable kestää pitkään. Joskus nää unstable räjähtää, sit joskus ne ei räjähdä. Joo, musta tuntuu, että ne ei saa niinku kosket toisiinsa tai jotain. Niin mäkin luulin, mut sit mä kosketin niillä toisiinsa ja mitä ei tapahtunut. Okei. Okay. Mikä tässä on menossa? Vaatoin hold. Ei se. Jotain tapahtuu, mutta sit mitä ei tapahdu. Mä en tehny oikee Tetriksiä nyt yhtään, kun mä oon vaan burnannu näit paloja. Vivee. Mulki on vaan vitu paskat persistet. Jollain räjähti. Kunnon Ninja Insertion tänne. Mä en tiedä, mitä tuo tarkoittaa. Mä en halua tiedä, mitä tarkoittaa. No niin, vittu, oli aikakin. Vittu, kiekko melkein taas tappoi itselle. Vittu pilluu. Laita, miksi sä laittanut sitä sinne, Ruusu? Sä oot niin. Veit oikees paikkaa tän pitkän kaan, mut sit sä vaan veit sen pois. Aijaa. Ja sit se tuli, sit se antaa sen siihen reikään, missä mulla oli pala. Siinä oli yli kolmen pituinen semmonen juttu. Mä sanoin sulle nettiongelmiin. Enää kunnolla mihin ne palasivat. Si. No nice. Time pillo. Oho, mikä Ninja Insertion! Mä oon trademarkannut tuon ilmaisu, et sä voit käyttää sitä. Mitä vittua? Mä ois halunnutkaan. Se oli vaikea, että mä käytin sitä. Monaco vaan. Mitä? Monaco vaan. Tässä pelissä. Ok. Mm-hmm.
Koko! Mä en katso ensin. Kukaan ei saa laittaa vittu mun puolelle mitään vittu. Vittu saatana! Mitä vittu se tuli tuo perseelle tonne? Ei mulla ollu mitään muut paikkaa sille. Täällä on ihan vitun huonosti kaikki. Tuo vitun keskialue on niin vitun huonosti. Siellä vittu joku kusi mun päälle heti. Voi mä oon ihan vitusti nettiongelmia tuolla. Voi vittua! Meillä on 6 riviä. Vaihtun olo. Meillä loppuu aika, me saatiin 9 riviä. Saatiin oktori. Se me saatiin 1 riviä. Tuo oli ihan vitun olo. Vittu, me ollaan vieläkin Librassa. Ja kun netillä oli ihan vitusti ongelmia. Vittu. Saisko pitkää? Mä olen oikeesti vähän heikos tällä hetkellä. No siis mä en saa niinku mitään rivejä. Niinku pelkkä tämmösiä yksittäisiä rivejä. Oi vittu, ne ei korkealle leiju. Tää voi uusiksi kovettaa, kun mulla on vielä entisetkin kovana. Aha, semmonen kullikka. Joo. Oh, se joka veti vitusi Tetrixin, niin kiitos vittu hänelle. Minä! No, mitä sun netki on vielä tapahtunut? Mitä tapahtuu taas siellä? No nettiongelmat, for real. Voi vittu. Aha. Mä saan 2 riviä tästä ehkä. Ei, 1 riviä, 1 riviä. Fuck. Mä otin vahingosta pitkän tuolta. Meillä on kyllä toisaalta 16. Kusiks ruusu just ennen kuin toi päätty? Ei ees. Näytti siltä, että se on vähän 16, mutta et se 16 on. No hold, jat twisti. Se poisti muuten joku vittu 5 riviä tosta. Joku vittu kiva. Kiva jumalten kuopan. Tää. Voi vittu. Papaa. Pilli päältä oikein. Mikä vittu ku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 k
Oi vittu, mä kusin! Mä en tipu vittu yhtään alaspäin.
se vielä imäkullit päälle. Oi vittu, veitsi kaikki tuolta alta, helvetti. Ja no holdit. No nyt se on kombottanut, mutta sille ei enää hirveesti jäljellä tuo rivei. Me saadaan ehkä vähän rauhaa aikaa, ehkä. Mä vaan poltin vittu kaikki mun rivit. Ei, mä laitoin sen vähän. Mulla tuli tommonen hard pala. Niinku. Joo. Tuli kans aikaisemmin sellanen. Olet vitu tyhjö heittää. Wow! Toi oli aika paska temppu. Oi vittu, sit mä kusin vielä itteni perseeseen. Miks mä tein noin? Se oli aika vähätä. Aa, oh, jes! Kattokaa näitä mun vitukolaita. Meillä on ihan vitusti kuilui täyttävän. Nyt ne maagi palat sinne vitukuiluihin. Täältä mulle vitust kuutioit. Kuka vitu imi perset nyt? Ok. Reikiä joka paikassa. No tiputtakaa niitä. Mä saan moi. I'm doing my best, mut ei mulla tarpeeks noita tuntua maagisia kakkoja. Joku pääs kilu mualle. Mä kuolin. No se meni. Oh! Hei, hei! Yeah. Mulla on ihan vitu huonosti täällä. Kannan päästä ime skorpio. Mä tein miksi sanoa tolle. Miksi mä en tein? Annaks mä kuunnella? Ok, mä täytän äkkiä näin mun kuilun, mä pääsen purnaan. Hoikka! Hoikka! Vittu. Se hyökkää, fästää, se fastaa vitusti. Aha. Se keskeytti. Itse. Ah, mitä vitukaa? Mitä? Ui vittu pillu. Aha, muna vittu. Okay. Aha, nyt se loppu. Mä luulen, mun peli kaatu hetken. Hold. Jään Tetriksen. Sen sijaan tuon sen. Tuo on kaks hyvää. Voi vittu pylly. Aa, mä tuulasin syvään. Onneks tulee alkaa.
Hyvin saadaan. Hyvä. Kyllä me saadaan vielä 3 riviä. Vielä 1 rivi. Jee, mä saan sen maagi palaa. Miten sillä on noin vähän? Onks tää meidän eka hyökkäys vasta? Ei, mulla oli vitu Tetris ready. Nyt mulla on vitu paska ready. On vittu. Okay. Se on kaka pylly vaan. Jep. Nyt se vittu pasko on ihan vitusti täällä. Mä oon vaan työnstä vitu nopea vittu mun pillu. Se on vähän ikävä jos niinkään. Vittu perse! Tää vitu liikkuma liike. Toi bampas mut ihan vitusti äsken. Niinku tot nousi ihan vitusti. En tiedä huomasitteks te? Joo. Niinku toi ei vituskaan ollu sallittu. Ei! Voi täydellinen pala, mä kusin sen ite. Tuli vitusti nettiongelmia yhtäkkiä. Onneksi ei tehnyt hyökänny mitään tuossa välissä. Ja nyt mä pääsin vähän niinku suojaan. Meillä on puhees välissä, no aha. Vittu se kompottaa perseen ja pillon. Munakompo vittuun. Mitä vittua? Kiko! Ei! Kukalla? Ei vittu! Persele! Vittu! Persele! Vittu! Aaaa, mä kuolen! Ai vittu. Ei enää monta riviä, jos sä selviit. No, täytyy sanoa, että mä en ihan tiedä kyllä. Oh! Oh. Vittu ite pelasin itseäni. Munapillu pelastettu. Mikä muukalainen pelastettu? Ikku muna. Ei mihin voi tää voi laittaa? Muukalaislegioona. Voi saatan, tarvii vitusti pitkiä. Oli varastaa sun kolo. Tarvii vitusti pitkiä tommosia maagipaloja, mitkä pitää laittaa tonne. Ei mä jäin jumiin. Jee, mä sanoin, että tarvii pitkiä maagipaloja, koska muuten tonne ei pääse enää. No nyt sun ja Keko on hoidettavinen nyt toi koko paska. Ei! Nopee! Pelastin sen! Oh, maagipala tuo! Maagipala just siihen ruusun! Laita! Mä pystyn laita itse ensin! En voi laittaa sitä, kun se on sun huono laittaa! Ah, saatiin just 16, hyvä! Niin se on noin vähän! Toi oli saanut paljon noita rivejä pois siteltä. Oli poistanut taas vittu ihan laittoman määrä. Ei vittu, kuka ton laittaa? Se on varmaankin sinä. Ei olla. Nyt mä nyt vähän kusee perseeseen. Ai... Oh. Ai vittu. Usein saa vitusti riveä yhtäkkiä. Mä kyllä selviin tän. Tän kriisin. Ai vittu ihme vittu, se kompottaa taas pilluja kuuliin.
Ei! Aha. Kompa perseeseen. No, mulla on tämmönen vitu leijuva pillu täällä. Mä se nyt kombat, kohan se nyt on vähän aikaa vittu rauhoittuu, niin mä kyllä selvin tästä. No vittu kun se ei rauhoitu. Vittu sanot tommosta paskaa. Vittu. Svarakee kun sano. Niin. Sitä käskeen rauhoittuu, se vaan suuttuu enemmän. Se on skorpio. You know, that's me. Rauhoitu. Oh vittu vihane. Ei toikin triggeröi. Kaikki triggeröi. Mitä vittu toi kuljees? Vittu mennyt tonne alkava kuolisalle. Joo, näyttää vähän pahalta munkin tilanne, kun tää on niin vitu, tää jatkuu niin vitu kauan. Ei! Toi ei mee sinne! Kyllä tää vittu suoraan perseeseen. Skaboin. Toi vitu läheä, toi skorpio. Varmaan kaikki SSS. Toi ei. Toi ei. Fuck. Ja, avatar unlocked.